Tamfit.fi saunamies viettää päivää, a.k.a. Fedian, a.k.a. Sipsineuvoksen, a.k.a. Töölön Neron kanssa. Onko talviturkki heitetty? Talviturkki on heitetty, siis mä heitin moneen kertaan. Tai musta tuntuu, että mä kävin eka kerran heittäessä joskus ehkä huhtikuussa. Mut sit siitä oli moni silleen, että joo, toi on avanto, että joutui lasketaan. Kävin munkas siellä niin kuin meren ranta uimarannalla. Niin laiturin kautta, mutta koska oli ilmeisesti vielä niin jäitä meressä, niin joku oli se, että ei tuota lasketa. Sitten tuli se, että piti ehkä venaa tuonne toukokuulle ja sitten käydä uudestaan tuolla Savon mailla ihan jääkylmässä järvessä. Sitten sen jälkeen olikin hyvä uimaputki päällä, mutta nyt on taas ehti vähän tuo viileä kausi katkaista. Täytyy jatkaa näin, mutta tekee hyvää. Joo. Hyppätään tosiaan äijän päivään mukaan, en tiedä käydäänkö uimassa, mutta mitä sun arkisi pitää sisällä? Joo, mitäs kaikkea? Aika paljon mä oon nyt, mun on ollut siis tosi kiire niin kuin DJ-keikkojen suhteen tämän kesän, tai ainakin siltä se tuntuu. Mä oon vähän semmonen, että mulla niin kuin riittää ehkä pari kolme neljä keikkaa viikossa siihen, että, niin kuin, että sit on ihan niin totaali jotenkin finaalissa niiden suhteen, varsinkin sitten siihen päälle, jos on niin kuin kuitenkin ehkä joku pari kertaa viikossa pyrin käymään työhuoneella, studiolla ja sitten kaikki muut niin kuin semmoiset arkisäädöt, kaiken maailman silleen, kaikenlaista jotenkin tapaamista ja touhuumista, sitä kuitenkin sit tuntuu kertyvän, vaikka ei olekaan mitään superspesifiä, mutta no DJ-keikkoa mä oon nyt tehnyt semmoista ehkä just 2-3 keikkaa viikossa tahtiin. Sitten noita ketteräkeikkoja oli jonkun verran, mutta tässä heinäkuussa pikkusen vähemmän. Se on sikäli niin kuin, siinä on oma helpotus se, että ei ole niin paljon reissattavaa, mikä sit säästää vähän silleen energiaa. Toisaalta sitten taas niin kesällä reissaaminen on ihan kyllä niin kuin ykkösjuttuja, mutta et studio, DJ-keikkoja, sitten Sipsi Museo Progista, mistä varmaan kohta puhutaan lisää, niin siinä on kaikkea semmoista yllättävän paljon kaikkea niin kuin säädettävää ja meilailtavaa ja sometettavaa ja jotenkin semmoista, missä pitää pysytellä sille aktiivisen ja jotenkin päivittäin melkein niin kuin funtsii jotain. Ja sit mä oon koittanut vähän silleen, kun on vähän tämmösiä niin kuin kuitenkin ei mitään kokonaisia niin kuin lomaviikkoja, niin sit kuitenkin vähän koittaa viettää silleen vapaita siinä, mitä kerkee ja koittanut sit jotain noita omia harrastushommia, lähinnä kaikkia fillariprogiksi ja muita kyhäillä tässä niin kuin kesän rotoksi, mutta niillä saa sanotaan aika silleen hyvin niin kuin viikkoiset täytettyä. Ei siinä ihan hirveästi jää semmoista nenän kaiveluaikaa enää noiden jälkeen. Yes. Noiden lisäksi vahvaa somegeimiä. No joo, välillä kun katsoo tuota ruutuaikajuttua ja miettii, että miksei sitten ehdi tehdä jotain asioita X ja Y ja Z, niin sitten katsoo, niin on aika paljon tulee oltua tässä puhelimella, mutta mä jotenkin ajattelen siitäkin, kyllä niin kuin valtaosa siitä on ihan semmoista oikeasti niin kuin voi sanoa, että turhaa, mutta sitten jotain siinä on semmoista, pakko sanoa, että semmoista tiettyä profiilia sitä sitäkin kautta sitten kuitenkin luo, mikä sitten tukee muita hommia, mitä tekee. Oli ne sitten vaikka DJ-keikkoja, se on aika hyvä väylä silleen, musta tuntuu, että kuitenkin promota ja kyllä musta monesti tuntuu jollain keikoilla katsoa, että okei, että kyllä täällä ainakin muutama tyyppi, jotka on varmaan spotannut niin kuin, tai ettei ole välttämättä silleen vaan niin kuin siksi, että on frendejä tai niin kuin ihan randomilla, vaan että on tullut varta vasten ja se on aina ihan kiva toteamus. Ja sitten sama noita Sipsimuseon hommia, niin varsinkin nyt kun on ollut Sipsimuseon merchia, niin sitä on ollut hyvä puskea niin kuin sen. Onko sulla tässä jossain kautta näyttää millaista se on? Joo, täältä löytyy taikurilaatikosta suoraan yksi tämmönen kollari nyt ainakin. Itse asiassa varmaan jäbän koko. Tää ei ollut sovittu yllättäen metsin koko. Ei, mutta tää on ehkä ainoat, mitkä on jäljellä. Niin okay. Niillä, jotka on syönyt sipsiä vähän enemmän. Niin, jep, just näin kyllä, mutta se on kyllä kaikenlaisille sipsisyöjille löytyy. Mutta näin, niinku, se on jotenkin hauska huomaa, että tommoseen, niinku, et mäkin mietin, jos olisi pitäisikö tehdä joku nettikauppa tai joku muu semmoinen niinku, alusta ton niinku, tavaran
pushaamiseen, mutta ei niinku Instastory vaan tuntuu, että se riittää niinku noilla määrillä. Ei ole nyt mitenkään ihan silleen niinku loputtomasti ollut, mutta semmoista jotain niinku muutamaa kymmentä kappaletta, niin kyllä siinä niinku yllättävän hyvin saa tuolla kaupungilla pyöriin treffaamassa jengiä tai tuosta alaovelta pistää eteenpäin. Mm. Silleen, ihan niinku pysyy kyllä kiireisenä senkin suhteen. Joo. Käydään kattoo, äijällä on tulossa ensimmäinen show kautta näyttely kautta tapahtuma. Millä nimikkeellä meneekään? Joo, se on periaatteessa, mä oon niin nimennyt se silleen, että Töölö Sipsimuseon avajaiset. Mutta toi museo on vähän niin kuin idis ollut alusta asti, että se ei ole niin kuin mikään semmoinen yhdessä mestassa niin kuin näyttely, joka on sitten auki tietyn ajan, vaan aina niin kuin pop-up henkinen, missä on sitten sen niin kuin näyttelyn tai näyttelylle asettelun lisäksi muutakin sisältöä. Ja tuossa Kansallismuseon pihalla on 4. elokuuta, eka sunnuntai sitä kuukautta, niin pistetään sipsipussit hienosti esille ja vähän kaikkea muuta toimintaa siihen yhteyteen. Sitten mä luulen, että tulee ihan nasta ja se oli jotenkin siisti, kun mä niin pitkään tuossa pähkäilin keväällä ja tuossa alkukesästä, mikä olisi niin sopiva mesta tehdä toi ja kuka niin lähtisi tähän niin silleen messiin. Jotain niin gallerioita ja muita mä niin kyselin, mutta musta tuntuu, että osalla oli vähän ehkä silleen vaikea saada tuosta idiksestä kiinni, vaikka niistä kuinka yritti silleen selittää, niin osa oli ehkä vähän silleen, että vaikuttaa aika kummalliselta. Niin. Minkä mä sinänsä ihan ymmärrän, ei mitään pahaa verta mihinkään suuntaan, mutta sitten jotenkin tuolta Kansallismuseon suunnalta ne jotenkin niin kuin, laitoin yli yhden semmoisen pitkän mailin ja koitin niin selittää, että tästä se on kyse, tätä mä tavoittelen, tämä on niin kuin, tavallaan tässä tämä niin kuin pointti kaikessa niin kuin, silleen, vapaamuotoisuudessa ne oli vaan silleen, että okei, että kuulostaa tosi hyvältä ja niin kuin tehdään ihmeesi. Mm. Sitten se niin kuin lähti aika hyvin etenemään sitä kautta ja sitten siinä on se hyvä, että sieltä niin kuin museon puolelta saa aika paljon jeesiä tuohon ja siellä on niin kuin museoalan ammattilaisia sitten jeesaamassa kaikessa niin kuin esille panos ja muussa. Niin on se jotenkin aika, en olisi uskonut, kun tuota progista tuossa alkuvuodesta pisti käyntiin, että se tuohon asti etenisi. Mm. Mut niin sitten joskus vaan jaksaa puskea, niin ihmeitä saattaa tapahtua. Mm. Tai se on jotenkin myös ollut hauska esimerkki tossa, että jos osaa käyttää somea, jos osaa käyttää silleen nettiä, jos on kontakteja, niin ja jaksaa silleen, on niinku aikaa myös niinku vaan tavallaan tyrkyttää ja jauhaa ja vähän silleen viedä asioita silleen ehkä jotain niinku, ehkä semmosia vähän humoristisiakin juttuja vähän pidemmälle kuin ehkä sille välttämättä tarvis, niin sitten saattaakin edetä yllättävän pitkälle. Mm. Sitä mä koitan vähän tuolla progiksella myös jotenkin osoittaa, että jos tommosen vähän läppäjutun saa vietyä tonne, niin sit jos haluaa tehdä jotain niin kuin, myös niin kuin totisempaa, niin sekin on varmaan ihan mahdollista. Siitä vaan puskemaan. Mm. Eli oikeaa työtä vältellen. Niin. No joo, sanotaan, että jos tuon energia pistäisi johonkin muuhun, niin kyllä voisi jotain lomakassaa olla kertynyt tähänkin mennessä, voisi olla se, viettelee kesäloma, mutta ei, mutta toi ehkä on niin kuin mun, en mä tiedä, musta tuntuu, että mun staili on muodostunut tässä muutaman viime vuoden aikana aika vahvasti tuollaiseen, vaan kaikki progiksi pitää tehdä ja jotenkin, vaikka olisi välillä vähän silleen pelko perseesi ja jotenkin miettisi, että mitä tässä nyt oikein duunaa, niin kyllä sitä aina jotenkin sillä tuntuu kantava johonkin suuntaan. Ja sitten just tulee sellaisia tilanteita, että jakaa vähän silleen, että ei, tämä on ihan umpikujassa. Sitten yksi päivä tuleekin sellainen, että ahaa, että itse asiassa pitäisikö itse asiassa tehdäkin tolleen. Ja sitten se taas nytkähtää johonkin suuntaan. Kyllä sitä on jotenkin sillä sinnittelee, on vähän sellainen luonne ehkä muodostunut. Suottaapi olla, että tehdään aikamatkustus tässä videossa. Kertokaa alle, mitä olette mieltä, miltä näytti paikan päällä. Tultiin ainakin tänne ja sipsipussien keskeltä. Raivattiin tänne tie äijän huoneeseen. Kyllä. Meillä oli tuossa niin batteriremontti tuossa alkukesästä. Sitä ramppasi niitä remppaukkeleita niin vähän jatkuvasti. Ja, Häviskö monta pussia? No ei niitä, en mä ainakaan pistänyt niin merkille, mutta en sitä tiedä, jos olisi niikki. Mutta
mä olin just yksi päivä teki huonolla tuulelta, oli jotain niin kuin säätämässä, ja sitten siellä tuli joku sellainen yliinnokas joku lopputarkastaja, ja sitten se oli joku, joku taitaa tykätä sipseistä, ja mä olin no shit. Painu vittu, että en jaksa selittää sulle tätä juttua, mutta sillä mä niin kuin mietin sitä niin kuin hetki myöhemmin, että niin joo, että jos tulee sillä täysin randomilla kämppää, jos on tommoinen niin torni sipsikokseen, niin kyllä se ehkä voi vähän silleen herätä kysymyksiä, mutta tuota, mind your own business. Just näin. Kyllä. Hypätäänkö eteenpäin ja päivään? Mennään. Kello on tosiaan, sä tulit K-raudasta, kello on vähän vaille 1. Kyllä. Katsotaan, miten tää tästä jatkuu. No, Lukas Leonen siksi. No ihan sairaan hyvin. No on tota Etelä-Afrikasta. Oho. Silleen tuolta rare päädy. Sitten jotain muita suusia. Lignaks. Onks sun niin tota Nikoksen? Niitä mulla ei oo. Nyt voisi just tää koittaa. Niitä oli sitten jos. Kyllä. Sitten tää on sairas. Okei. Tota, Venäjältä selkeästi. Kyllä, suolakurkku. Ihan siis tota... Äijä on hirveen fanaattinen suolakurkku-fani. Joo, pakko sanoa, se on niin semmonen. Jos ikin käytte tota Venäjällä, niin, tai löydätte noit jostain muualta, niin tota... Ne on niinku todella hyviä. Ekat niinku muutama on silleen, että on vähän silleen, että on niinku todella silleen, että hei, wait a minute, sen jälkeen se jotenkin homma alkaa. Nämä mä sain viime viikon Liemiseltä, se oli Italiassa käymässä. Italian tuliaisia. Onks tää käys? Ne on joo. San Carlo. Joo, San Carlo. Nää on niinku silleen mun mielestä tota, ehkä parhaita. Juusto näyttöä. Kyllä. Siis tää on, mä en tiennyt siis, että mä jotenkin oletin, että tämmösiä juustonaksuja ei ois niinku muualla kuin Suomessa. Ja Jenkeissä. Niin, jep. Mutta tota, mä olin väärässä. Se on vähän ehkä mitä puhuttiin tuossa niinku nopea äsken niin tota, kameran ulkopuolelta, että Suomessa on sikan tota, karkkimakui ja myös ehkä aikuisille, niin sitä musta tuntuu välillä silleen Suomessa, että vaikka näetkin silleen niinku syö kaiken ikäiset, niin silleen, että nämä sipsit näyttää jotenkin silleen vähän tämmöisiltä niinku lasten karkeilta, mutta sitten niinku Italiassa jengen tajus silleen tehdä niinku tämmösiä, mutta siellä ne on niinku silleen kelattu, että yli juoman kaveriksi silleen, että ne jotenkin terassille tai muuten, että siellä on just noita niinku minibusseja, mitä sitten tota, pystyy jonkun drinkin kaavetelemaan. Nämä on virolaisia, virolainen spessu. Ja sitten mä sain vielä friendin Markin. Sivula master. Kyllä. Viron tota, niin 100-vuotisjuhla, niin näistä voi tulla ensin future rare. Ja siis tässä nyt on ilmeisesti vain osa. Tässä on niin kuin osa, joo. Tämä on vähän tällainen sivula. On joku hallillinen jossain. No joo. No ei. Kyllä tuo on vähän vielä stashi. Mutta niin kuin yllättävän paljon tietysti tuolla aika paljon kaikkia tämmöisiä niin snadepitsoja. Kummassa valkkaa esit, jos sä haluat niin kuin miettii sitä, että otat sä aina tällaisen jättipussin. No mun välillä olisi silleen, että olisi kiva, että olisi vähän joku snadimpi juttu. Sanotaan, että tämän kuitenkin pussi on silleen paras. Joku niinku... Yhdellä henkilöllä. Kyllä. Joku tällainen 150 grammaa. Ja se tunnustaa, että mä monesti jätän silleen, että mä jätän ehkä pohjalle vähän. Ja sit niinku seuraavana aamulla mä ajattelin, että toi taisi olla tos. Ja sit niinku... Että ehkä silleen, ja sit taas joku niinku... Tän kokonaan on vähän, liian vähän, mutta sitten taas semmoinen megapussi, niin se menee kyllä meikältä yli hilseen. Mm. Jos miettii, että mitä tässä on, 300 siitä luokkaa. Ehkä tämä sitten olisi tosi niin kuin silleen, jos on useampi syöjä, niin sitten saa ihan yli. Sitten olisikohan tämä, oletko maistanut näitä? Joo. Mitäs pitäisi? No oli jees. Mä tykkäsin kanssa, mutta osa oli silleen, osa niinku, mä näin niinku naaman menevän silleen todella niinku irveä. Oh joo, mitä? No joillekin vaan tää niinku meijo ja tää niinku oli silleen vaan liikaa. Tää oli just makee, tota, nää tuli taffelilta, kuten niinku näkee, niin koko sinne pino. Ja tota, niillä oli vielä silleen, että olis toi äskenä ja sit tää. Mä en ois nähnyt tällä. Niin nää oli silleen, että nää on tullut tyyliin niin tänä kesän markkinoille, mutta noin tuli silleen mulle himaan.
ennen kuin noita kumpaakaan oli vielä julkaistu. Mä niin kuin katselin jo oikeastaan, että mä olin ikin nähnyt tämmöistä pusseja. Sitten täytyy googlaa, että se oli tämmöistä jo olemassa. Siinä tuli jotenkin silleen spessu fiilis. Vielä on semmosia niinku... Mä sanotaan, että mä niin kaipaisin kokoelmaa vielä niinku... Ehkä pari jotain silleen Aasian makuun. Jotain saa ehkä Suomestakin, mutta jotain niinku tyyliä jostain niinku... Esimerkiksi noita Lays-makuja, mä oon aika varma, että saa jotain silleen tosi crazyä, vaikka jotain kiinalaisia tai japanilaisia tai vietnamilaisia settejä, niin sit alkaisi olla aika hyvä silleen edustus. Ja sit ehkä jostain Etelä-Amerikasta. Mut katsotaan mitä keksitään, että täytyy kinuta jengiltä, jotka on reissussa. Aika hyvin mä oon saanut silleen porukalta, että ne on tuonut ehkä yhden bussin silleen käsimatkatavaroissa. Ja kyllä mä oon siitä niinku todella silleen mielissäni, että joku niinku näkee sen vaivan silleen, että lähtee tuomaan reissusta vaikkei ihan silleen välttämättä tarvis, niin näin ajattelee kuitenkin, että on niinku hauska progis, mihin haluaa osallistua, niin ja. Kyllä aika otettu siitä. Käydään, jos aika antaa periksi Hämeentien viivaa, niin siellä voisi löytyä jotain. Sieltä on hyvää löytyy. Siellä pitää muutenkin käydä. Todellakin, kyllä. Jatketaan matka. Jes. Tollasta. Ne. Ei sen tarvii kuin 5 sekuntia. 5 sekuntia siellä, niin se on niinku siinä. Tämä oli hyvä juttu. Cheese lit. Mutta tää on cracker, niin meneekö tää? Se on vähän siinä. Kyllä periaatteessa voisi. Täytyy ehkä ottaa kori. Tällä kori. Tiedätkö näin? Joo, niin tiedätkö. Mitä? Tuo on oranssi, onko se joku eri? Tämä on valkosipuli. Tips. On kyllä hyviä. Onko tuo punainen joku erikoisen chili? Tiedätkö? Joo. Mun mielestä tuo on kumman viitaa, tästä tulisi. Sait se kaikki? Ja mä luulen, että tässä on silleen, että niin haluaisin vaan aloittaa. On hyvä silleen pistää homma käyntiin. Pari pussia sipsiä. Perustävi. Okei. Mitä sulla on päällä ja paljon sulla on pussissa? Paljon pussin sisältä maksaa? Vaikka pussin sisältä itse asiassa tällä kertaa jää halvemmaksi kuin outfitti. Täällä on Pee Wee. Maksoi joku EG. Sitten oli Gourmet Picks. Nää oli ehkä joku euro 50. Kunnon hyvän näköistä merisuolaa. Mitäs tää on? Tuo on pakko olla hyvä, kun siinä on kulho tähän merisuolaan. Todellakin. Perus BBQ. Kevyt pussi. Toi näyttää. Tää on niinku kaikki myyvimmän näköisiä. Kyllä todellakin. Näkyy varmaan. Näkyy puuhua sitten tää punainen. Cheese and ham. Vähän hämärä, mut pakko. For the science. Okay. Näin meni silleen. Mä astin yhden limun, jos otetaan vege, niin ehkä 20 koko satsi. Tietysti silleen paha, se on niinku K-supermarketissa perus silleen iltamätöt ja siinä on yleensä vain yksi sipsipussi. Et... Kyllä mä sanoisin, että viivo on jatkoa tässä mielessä ja hyvä. Muutenkin. What? We here. Missä me ollaan? Me ollaan kansallismuseon pihalla tai kansallismuseon itse asiassa kesäpihalla ja sipsimuseon Great Launchin tulevalla pelipaikalla. Tässä vielä on oikeastaan vaan nämä niinku raamit, mistä tullaan liikkuu, mutta tässä aika hyvin saa käsityksen, että mitä tulee olemaan. Joudutaan ehkä vaan kuvittelemaan vähän se niinku sipsi sisältö tänne, mutta toivotaan, että silloin elokuun alussa ilma olisi täällä, koska koko päivän eventti kyseessä ja niinku ulkoilmapiknikin ja järjestetty ohjelma on semmoinen hyvä hybridi tuohon niinku paviljonkiin. Kyhätään todennäköisesti muutama semmonen sipsi tavallaan
ehkä voisi jopa sanoa vielä installaatio, ehkä aika hieno sana, mutta se ei välttämättä ole kauhean kaukana totuudesta. Et sen sijaan, että niitä laittaisi vähänkin silleen riveittäin jonnekin vitriineihin, niin että se olisi sellainen, niin kuin, että ne olisi joinaan sellaisia niin kuin rykelminä esimerkiksi roikkumassa tuolla katosta. Ja sitten sit mä sain kuulla itse asiassa täältä niin kansallismuseon puolelta, että heillä on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin, mitalia, niin kuin rahavitriinejä, tämmöisiä niin kuin hienoja, ja niihin voisi laittaa silleen yksittäisiä sipsejä, tälleen vähän kuin, niin kuin jotain perhosia, semmoisen nuppineulan kärkeä, että voisi olla kaikki niin kuin eri tyyliset, että on tavallaan klassinen perunalastu ja poimuperunalastu ja maalaisperunalastu ja juustonaksu ja ehkä toi hot rod ja kaikki tällaiset olisi niin kuin siinä esillä tyypeittäin. Haluttu kaappi. Kyllä, kyllä. Just semmoinen hätätilassa rikon lasi. Ja sitten tähän niin kuin Nurtsi-alueelle mä oon kelannut, että mulla on yksi kaveri, jolla on tämmönen periaatteessa niin kuin kärry, missä on silleen DJ-kamat. Ja se toimii aurinkopaneeleilla ja niin kuin akuilla. Että mikäli niin kuin, siinä nyt valitettavasti joutuu ottaa pienen säävarauksen, mutta silleen, että jos aurinko tälleen hellii, niin johonkin tuohon se DJ-kiska siitä sitten musaa pitkin päivää ja noiden niin kuin ohjelmanumeroiden välissä. Mutta miten tuossa nyt ohjelmanumeroissa todennäköisesti tulee olemaan, niin kruunataan erilaisia sipsikulttuurin ylläpitäjiä ja sipsien suhteen niin kuin harrastuneisuutta omaavia tyyppejä, keillä on silleen intohimoa tai jonkinlaista sipsiosaamista ja niin kuin kiinnostusta siihen, olisi sitten niin kuin ammattimaista tai niin kuin harrastusomaista, mutta jonkinlaista tämmöistä niin kuin palavaa intoa, mitä sipsimuseo haluaa arvostaa ja palkita, niin niitä tuolla lavalla tullaan näkemään. Ja todennäköisesti myös jonkunlainen keskustelupaneeli ehkä mua kiinnostaisi, että jos mentäisiin vähän tähän niin kuin sipsin syönnin jotenkin semmoiseen jotenkin käsitteelliseen puoleen, että mitä tavallaan se ehkä jotenkin symboloi ja tämmöistä, niin kuin, että minkälaista ajanvietosta oikein on kyse ja miksi jengi syö sipsejä ehkä yksinään himassa ja missä tilanteessa ja millaista niin kuin, jotenkin, mikä niin kuin sipsien merkitys meidän tässä kulttuurissa on. Katsotaan vähän, todennäköisesti aika diippeihin mennään, mutta toivon, että mä saan siihen semmoiset puhujat, jotka uskaltaa mennä myös tarpeeksi diippeihin, mutta sitten ehkä silleen, että sieltä saataisiin jotain kiinnostavia vastauksia. Mutta sitten sen niin kuin diippeyden ohella, niin tietenkin sipsikulhot auki ja tuossa just vähän väläyteltiin, koitetaan säätää, että saadaanko luvat kuntoon, mutta että olisi ehkä ilmasta kylmää hyyrteistä sipsien kylkeet. Semmoinen niin kuin rento elokuun aloitus, sunnari henkinen eventti, tosin kuitenkin sille ihan kaiken ikäisille, että ei ole sille koko 18 tapahtunut. Mä niin kuin toivoisin, että tänne voisi tulla silleen, että voisi tulla lasten kaa, sitten voisi tulla darrassa, sitten voisi tulla ehkä silleen lastenkin kaa darrassa, jos on tälleen tilanne. Tai mitä ikinä, että et olisi niinku jotenkin hyvän mielen eventti niinku kaikille niinku lähialueille, jengille, mutta myös silleen ihan kauempaakin. Et vaikka on vähän tämmöis, niinku, ehkä vähän tommonen metatason projekti välillä, niin et se ei ole sitten semmoinen, että kun sä tuut tänne, niin oot silleen, että mä en tajua mitään tai jotenkin. Koska joskus on semmoisia, että sä oot vaan silleen, että okei, että tää on jotain todella niinku, tai jotenkin sisäänpäin kääntynyt ja niinku silleen vähän jengi kiskoo vaan krakaa tai semmoista, että niinku, et ei saa siitä hommasta kiinni, niin sitä mä koitan välttää, vaan että olisi niinku selkeä. Mutta kuitenkin semmoinen omaehtoinen, että tämä ei ole niinku semmoinen fiilis, että johonkin niinku narinkatorin niinku sipsi johonkin standille. Että siinä olisi kuitenkin myös semmoista niinku kunnianhimoista ohjelmaa. Mutta sitä tänne pistetään läjään tässä muutaman viikon sisään. Mitä sä oot mieltä? Me käytiin semmoisessa mystisessä itämaisessa kaupassa, oikein tuohon kameraan semmoinen osa tuossa matkan varrella. Muistatko? Muistan. Pitäisikö hyppää 2 viikkoa eteenpäin, katsoa miltä tää näyttää? Musta tuntuu, että mä en niin kuin malta odottaa. Musta tuntuu, että me voidaan speksaa tätä niin kuin ajatuksen tasolta, että me voidaan mennä suoraan asiaan. Okei. Mennään suoraan asiaan. Hypätään tulevaisuuteen. Ensimmäistä kertaa Feetin historiassa. Ja. Boom, boom. Avajaispäivä, pääpäivä. Kyllä, pääpäivä todellakin. Tässä ollaan pääpäivän ehkä suunnilleen puolessa välissä. Hyvältä näyttää. Tässä on tälleen mukavasti ripotellen käynyt
jengiä nyt näyttää, se on tämmönen kiva kello kolmen aalto tulossa. Kyllä. Tulossa. Sipsi museon avajaisrientoon. Täällä on vähän laidasta laitaa porukkaa. On vähän nuorempaa ja vanhusta ja vauvaa ja hipsterikansaa ja vähän kaikkea muuta. Joo, ja se on se mitä mä tavoittelinkin ja se on niinku mihin mä oon tosi tyytyväinen, että mä oon niinku kerääntynyt viettää aikaa ja nauttimaan silleen runsaasti erilaista porukkaa saman asian ympärille. Se oli tässä niinku semmonen salainen haave ja vaikuttaisi onnistuneen. Mitä tähän mennään? Täällä on tapahtunut, me missattiin puheen, mut kohta tulee seuraava. Joo, mä olin pieni avajaispuhe. Seuraavaksi luovutetaan vähän pieni osa Sipsimuseon kokoelmaa Kansallismuseolle semmosena symbolisena eleenä. Ja sen lisäksi tässä on ollut osa tätä kokoelmaa esillä. Ihan kaikkea ei niin kuin vaan mahtunut järkevästi. Ja sitten on niin kuin tämmönen pieni syömisnäyttely. Siellä on valtava Sipsibuffet, joka tässä on huvennut nyt. Huvennut tässä päivän mittaan, mutta kyllä sitä on vielä suht runsaasti. Ja santsia on myös tarjolla, jos vaikuttaa siltä, että meinaa loppuun kesken kaiken. Niin joo. Ei tarvi ihan kuivin suin. Tää on aika sopiva tälleen sunnuntai varsinkin. Jengillä on eilen vähän jäänyt janoja ja neste, mutta saa vähän suolasta. Joo, sanotaan, että se oli ihan jo niin kuin vähän mielessäkin, että pidetään tää sunnuntaina. Se voi olla silleen aika sopiva päivä tämmöiseen toimintaan. Kyllä. Mitä tästä eteenpäin? Tästä eteenpäin, tässä vielä tosiaan tämän niin kuin kokoelma ohjelmanumeron lisäksi on kunniakirjat ja sen jälkeen Sipsimuseo ehkä tämmöisessä muodossa vähän vetäytyy johonkin tommoseen kätköön ja sitten ehkä jatkaa jonkinlaisen Sipsi-instituutiona jossain muissa tapahtumissa. Mä haluaisin ehkä enemmän, että voisiko Sipsimuseo järjestetään vaikka keskustelutilaisuutta tai jotain muuta tämmöistä vähän niin kuin vielä käsitteellisempää toimintaa. Niin kuin mihinkään ei olla häviämässä, nyt pidetään pieni tämmöinen breikki, että tämän vuoden niin kuin kuluvan vuoden projekti nyt niin kuin huipentuu tässä. Sitten mä katsoin vähän ajoin lööpeissä siellä sun täällä ja puhuttiin jostain säätiöstäkin jossain. Joo, se oli vähän semmoinen pieni heitto. Katsotaan, mä toisaalta niin kuin ajoittain myös toivon, että mä saisin vähän silleen jotenkin näppejäni irti tästä. Mä oon ihan niin silleen molemmat jalat haudassa tämän projektin kanssa. Olet se pitää tässä säätiä ehkä vähän semmosena jokki juttuna. Mutta ei sitä ikinä tiedä mitä sitä keksii. Katsojat, jotka kävi paikan päällä ja niille, jotka ei käynyt, tuolla oli aika makeasti laitettu vähän tarinaa. Oletko itse kirjoittanut? Joo, okay. Se on mun niinku, mä ajattelin, että se myös tuo siihen lisää ulottuvuutta tähän hommaan, että siinä on vähän jotain storia ja mitä silloin niinku ajateltu, ettei pelkästään Sipsi kasattu ja sitten jengi on silleen, että no mitä sitten? Mä otan tästä vähän sitten. Niin, vaikka sekin on toisaalta ihan niin kuin ok ja ihan niin kuin pointti, niin myös se niin kuin teksti tuo siihen pientä silleen ekstraa. Joo. Tää on tosiaan ensimmäistä laatua. Mä en ole ikinä ollut Sipsi-museossa. Joo, tää on varsinaisesti varmaan Euroopan ensimmäisiä, voisin kuvitella. Voi olla. Mä kuulin yhdeltä henkilöltä, joka oli ymmärtääkseni se ollut jossain päin Amerikkaa lapsena Sipsi-museossa. Okay. Ja sitten hän totesi hyvin, että ei olisi kyllä ikinä uskonut, että elämässään käy kahdessa Sipsimuseossa, että on eri Sipsimuseossa. Maailmanlaajuisesti. Maailmanlaajuisesti joo, mutta mä luulen, että Euroopassa ei välttämättä. Korjatkaa, jos on väärässä ja tiedätte paremmin, mutta etutöölössä ei ainakaan aika välttämättä Suomessa. Se riittää mulle. Mitä jengi on sanonut sulle palautteeksi? Minkälainen fiilis kävijöillä? Musta tuntuu, että niinku palaute ja tunnelma on ollut kyllä niinku aika positiivinen. Tuolla on vieraskirja, mitä mä en uskaltanut vielä lukea. Mä ajattelin, että mä annan sen sitten niinku sen jälkeen päivän lopuksi. Mutta pääsääntöisesti se, mitä myöskään musta tuntuu, että kaikki ei välttämättä ole hoksannut, että mä oon tässä niinku se artist. Ja se on ollut toisaalta myös kiinnostavaa, että se on, porukka saa pyöriä tuolla aika vapaasti. Mutta se, mitä on tultu sanoa, niin kyllä niin kuin yleisesti positiivista ja niin kuin kannustavaa. Okay. Mitä ainakaan täystyrmäyksiä ei tullut suoraan. Itse tunto pysyy vielä jossain raameissa. Joo. Mitä olet itse mieltä? Onko tämä niinku just se, mitä sä lähdit hakemaan? Kyllä, onko tämä parempaa, mitä sä lähdit hakemaan? No vähän sekä, että tämä on niinku, toiselta ollut ihan mahdoton arvioida, että mitä täällä tulee olemaan. Kyllä mä oon niin tosi tyytyväinen. Se niin kuin ehkä mitä mä niin eniten lähdin tavoittelemaan, että nyt tulisi vaan porukkaa viettää aikaa, on sen aika jaksaa ja semmoinen niin tietty kiireettömyys, semmoinen vaan niin chillaus. Ja. Niin se tuntuu, ja että niin porukka voi tulla sunnuntaita, onko saa viettää, niin se tavallaan tuntuu olevan just sitä, mitä on itse tavoitellut. Ja et kellään ei ole semmoinen, että hei, miksei täällä tapahdu niin enemmän tai mitään semmoista niin selkeää, mitään painetta.
jotenkin rento kiva tunnelma, sitä lähdettiin hakemaan ja sitä saatiin. Tämä on tosi hiisi paikka itse asiassa, niin kuin käydä walk by. Silleen, hei tuolla on jotain, mitä ne katsoo. Sä sanoit, että tähän mennessä on about 500-600 ihmistä. Joo, sitä luokkaa. Mä luulin, että saattaa olla joku verran enemmän, mutta kyllä se niin kuin, mä just mietin vielä, että kuinka monta tänne tulee yksi kaveri. No, 10-3000 on varmaankin todennäköinen. No, se on kyllä ihan, se on ihan hyvä tarkka arvio, mutta ollaan nyt siellä niin kuin hyvässä välimaastossa. No. Mut hei, päästetään äijä hostailemaan. Oikein mukavia avajaisia, siisti meininki. Ja katsotaan, mihin Birdman teleporttaa meidät seuraavaksi. Tehdään näin. Kiitos. Minne vittu ne jätkät jäi? Katsotaan, jos lähtis tosta. Mihin se Jesse meidät oikein laitoit? Huhhuh. Työhuoneen. Kerrankin. Me käytiin Intias mutka tässä välillä. Kyllä. Video löytyy. Joo. Se on ollut hyvä kesä siinä mielessä, ei ollut niin kuuma, niin sitten jotenkin jotain motivaatiota tulla tännekin. Muista viime kesä oli silleen aika tsemppaamista, niin kuin koettaa saada itse tänne. Silloin ei myöskään ollut tuuletin täällä, mikä silleen, sanotaan, että tekee äänihommia, niin tämä ei ole sinänsä kaikista paras lisäelementti. Mutta, jos sinne kuuluu, niin vähän väpättää. Mutta se pystyy vain kompensoimaan laittamalla skobea kovemmalle ja toisaalta myös pieni, tuo on huomattavasti pienempi silleen häiriötekijä kuin se, että on plus 35 sisällä, mitä helposti kun laitteet lämpenee, niin siinä olisi vähän vaikea jotenkin koettaa löytää duunimotivaatio, että sikäli hyvät studiokelit tänä kesänä. Mikä on niinku semmonen pisin prokkissa, oot ollut studiolla yhtä pätkää, siis oot ollut 2 vuorokautta nukkunut sohvalla, palannut inspiraatiopäissään? No se on varmaan jotain tollasia. Mä en ehkä ikinä vielä päässyt kokemaan sellaista, että oltaisiin oikeasti vaikka niin kuin monta päivää jossain tekemään. Mua kiinnostaisi, että menisi jonnekin silleen oikeasti vähän syrjempää. Toki miksi se voisi olla tässäkin, mutta silleen, että varaisi niin kuin monta päivää. Koettaisi niin kuin sulkea kaikki sellaiset niin kuin tietyt häiriötekijät. Koska musta tuntuu, että studiolla menee aina jonkun aikaa, mä en ole nyt pystynyt silleen 15 minuutissa hyppää suoraan hommiin tai niinku 5 minuutissa, vaan se on aina vähän semmoista niinku hakemista. Ja sit saattaa olla, että kun sen niinku tietyn niinku alkukynnyksen ylipääsee, niin sit se alkaa olla aika silleen niinku mehukasta tai silleen niinku hedelmällistä se tekeminen. Mut sit jos sulla on vaikka 4-6 tuntia aikaa, niin helposti se on, että se alkujuttu kuitenkin kestää tietyn aikaa, sitten ehkä vähän saa jotain tehtyä, sitten alkaakin jo vähän sillä tavalla, että kohta se voisi varmaan lopetella. Mutta sitten jos olisi sillä, niin oikeasti pidempää, vaikka niin 3-4 päivää aikaa, sitten nukkuisi välissä, kävisi vähän välillä jossain safkaamassa, sitten tulisi niin takaisin jatkaa suoraan siitä työpöydältä ilman, että täytyisi aina aloittaa niin alusta. Käynnistää sammuttaa niin, koneita. Niin, se kiinnostaisi. Mä olin just hiljattain silleen, että mä olin kokeilin silleen, että tulin niinku myöhään tai niinku joskus niinku päivällä niinku myöhempää, joskus semi alkuillasta starttailee hommia. Sitten jonkun aikaa sit oli se, että okei, pidetään nyt niinku pikku break, nyt jäädään tänne. Sitten katselin vähän jotain leffaa tyyliä. Sitten vielä sen jälkeen pikkusen kuuntelin, mitä tuli tehtyä. Ja sit koisailee ja sitten heräili seuraavaan aamun. Tai sitten oli silleen, että no, et mä käyn hakemaan aamupalaa tuosta nopea vähän kaupasta ja jatkon, mihin eilen jäi, niin kyllä se jotenkin niin kuin, se niin kuin tietty yhtenäisyys siinä tekemisessä, niin tuntuu, että sit näkyy siinä niin kuin tekemisen laadusta jotenkin siinä, niin kuin, että on semmoinen yhtenäinen jotenkin visio siitä, mitä on ollut duunaamassa. Että kyllä mä niin kuin sinänsähän ymmärrän sitä stailia, että jotkut menee tekemään tosi semmoisen niin kuin sessio idiksellä vaikka 8 viikoksi levyä jonnekin. Se voi olla tosi tehokasta verrattuna siihen, että tekee pari kertaa viikossa silleen sikin soki joku muutaman kuukauden. Mutta se on valitettavasti vaan sillä aika arkipäivää, niin kuin mä luulen, että monella musan tekijällä, kun on keikkaa ja sit jos on vähäkään jotain muita proggiksia ja semmoista niin kuin perusarkea, niin ei välttämättä pääse siihen, että pystyisi ihan täysin sulkemaan kaiken muun pois. Mutta se olisi ihan semmoinen, kyllä niin kuin, olisi kiinnostava joskus päästä johonkin. Vielä se olisi joku magea lokaatio jonnekin saarelle tai jonnekin hienoon landemestaan tai miksei sitä vaikka johonkin ulkomaille jonnekin mestoon, mutta sille, selvästi jonnekin niin omien sille arkikuvioiden ulkopuolelle, niin sieltä voisi syntyä kyllä ihan siistejä juttuja. Mutta vielä ollaan aika tämmöisellä niin
enemmän tämmösiä päiväsessareita tullut itse duunattua. Mm. Miten sun luominen alkaa? Puhuttiin tosta, ollaan puhuttu muutenkin, että se pitää käynnistää jollain. Mm. Miten sä pääset itse siihen moodiin, jos niinku ei mennä vielä tähän, että sä kosket mihinkään, mihinkään? Onko se ennen kuin sä tuut työhuoneelle vai ennen kuin sä meet jonnekin? Aktivoit sä sitä mitenkään omalla kohdalla? Vai onko se vasta sitten, kun sä pääset käsiksi tähän? Saat softat, kaikki auti, muutaman koskettimen heitettyä. Sä teet manuaalilla kuitenkin aika paljon. Joo, mulla on ehkä... Tässä niinku, ei mikään super pitkä matka kotoa työhuoneelle, siinä on kuitenkin vähän semmoista siirtymää. Musta tuntuu, että yleensä siinä, varsinkin sille, että mä pääsääntöisesti pyöräilen tänne, jotenkin siinä tulee vähän semmoista, että okei, nyt ollaan niinku menos mestoille. Ja vähän silleen semmoista asennoitumista. Sitten mä yleensä, kun mä tulen tänne, mä voin tietenkin silleen jotenkin silleen rauhoittua ja relaa ja pistää kaiken kasaan. Ja jotenkin päästä siihen semmoiseen, että mä oon täällä nyt itekseni. Mä yleensä teen täällä aika paljon yksin hommia. Ja yleensä mä ehkä aloitan sille, että mä kuuntelen vähän, että mitäs mä oon viimeksi tehnyt, vähän, että mihin mä oon viimeksi jäänyt. Koska mulla on myös monesti silleen, että mä en välttämättä pidä noita demoja hirveästi messissä, vaikka silleen, että mä kuuntelisin niitä koton. Paitsi sitten ehkä, niin kuin, että kun ne on vähän pidemmällä, sitten alkaa, täytyy alkaa kuunnella semmosia niin hieno säätöjuttuja. Mutta sitten kun tavallaan avaa semmosia luonnoksia, niin mä enää tykkään, että mä teen niitä vaan täällä, sitten kun mä lähden täältä menee, niin mä jätän ne tänne. Jolloin sitten vaikka, niin, jos on vaikka muutama päivä ollut breikkiä, niin mä tuun tänne, on vähän silleen, että mitäs mä oikeastaan olisin tehnyt viimeksi. Että okei, että tämä itse asiassa kuulosti viimeksi jotenkin vähän huono, mutta tämä oli itse asiassa tosi hyvä idis. Ja sitten vaikka silleen, että okei, että tämä ei ollutkaan ehkä niin hyvä, ei mietitä tätä tänään. Ja silleen, että rupeaa vähän silleen, niin kuin, sieltä niin kuin sitä työpöytää silleen keräilee. Ja sitten joskus on taas semmoinen fiilis, että ei mulla ole mitään idiksiä. Niin kuin esimerkiksi mä olin viime viikonloppuun silleen myöhään sunnuntain just. Mulla sanoin, että okei, että nyt mulla ei ole mitään niin kuin lisättävää näihin silleen vanhoihin. Että mulla ei ole mitään niin kuin idiksiä sinänsä. Tällä hetkellä nyt lähtee viemään näitä eteenpäin, mutta silleen, että jotain voisi tehdä, kun tänne sitten tuli. Sitten vähän jotain siinä askartelee sitten lopulta niin kuin siitäkin. Sai ihan semmoisen niin kuin fiksu demo aikaiseksi, mutta yleensä se on kuitenkin, että vähän niin kuin lähtee ammentaa siitä, mitä on tehnyt edellisillä kerroilla, että semmoinen, että alkaisi jotenkin täysin niin kuin nollasta tekee, niin se yleensä tuntuu ehkä vähän jotenkin silleen, joskus sekin toimii, mutta sitten joskus on myös semmoista, että vaan pyörittelee jotain niin kuin soundeja tai jotain sampleja niin kauan, että niistä sitten alkaa jotain niin kuin olla semmoista, mistä pääsee sitten etenee. Mutta että yleensä mä teen sitten, kun koitan tulla tänne, jotenkin silleen rauhoittua semmoiseen työskentelytilaan ja sitten vähän niin kuin käydä läpi silleen, jotenkin virittäytyä siihen, mitä on just edellisen kerran tehnyt ja sitä kautta sitten jatkaa eteenpäin. No. Joskus on myös sitä, että just vähän päivästä ja päiväajasta riippuen, mutta silleen, että monesti on silleen, että vaikka niin kuin, jos tulee vaikka silleen vähän myöhemmin päivällä, että tekee jotain safkaa tästä tai niin kuin kohtaa jotain niin kuin vähän saada aivoja käyntiin tai jollain kahvin voimalla sille, että vähän niin kuin saa sitä sille myös päivärytmiin, jos on vaikka sille, että tulee niin kuin aamupäivästä tai joskus sille sanotaan niin kuin ennen puolta päivää, niin sitten just sille, että lähtee kotoa yleensä suoraan, että kotona ehkä vähän syönyt aamupalat, mutta sille, että saa niin kuin sen jotenkin duunipäivän käyntiin, niin aika semmoiset perusrituaalit, mitä varmaan aika monelle, kahvit tippuu ja sitten vähän pikkuhiljaa konetta käyntiin. Tuommoisilla mä yleensä koitan saada niinku sessarit pyörimään. Mut hei, mitä sulla on prokkiksia tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä tänään. Itseasiassa... Täällä soi joku äsken, kun tultiin. No, tässä nyt vähän, mulla on mun käytännössä silleen, mä tein nyt mun omaa soolomatskua jonkun verran, mitä mä koitan saada tänä vuonna julkaisuun. Se on vielä vähän silleen, jänskättää, mutta eiköhän se hoidu. Ja sitten se mulla on nyt tavoitteen saada kesäaikan paketti ja sitten lähteä tekemään uutta ketterämatskua sitten seuraavaksi niin kuin ihan pääasiassa. Ehkä tässä vähän oli silleen, mulla oli alkuidiksenä, että mä niin kuin teen sitä. Sitten mulla tuntui, että alku muodostui, että okei, että mä ehkä haluankin tehdä silleen. Mulla on ollut tässä niin kuin oma soolilevy
vähän silleen niin kuin taka-alalla työn alla aika pitkään. Ja sitten musta tuntuu, okay, että mä ehkä saisin nyt aika hyvin ja tehokkaasti edistettyä tässä kesällä sitä. Ja se olisi niin kuin mulle ehkä ihan semmoinen jotenkin... Tulisi hyvä fiilis, kun saisi sen niin kuin silleen jotenkin pakettiin. Sitten se olisi niin kuin silleen tavallaan pois päiväjärjestyksestä. Kun siitä on kuitenkin niin kuin tässä monta vuotta kaikille, niin kuin, että joo, mä oon tekemään tuota omaa musaa, pälä. Niin sitten vihdoinkin pääsisi sen kanssa johonkin pisteeseen. Niin sitten pystyisi niinku rauhassa keskittyä Ketterä Progiksen uusiin hommiin. Tänään mä ajattelin varmaan jotain noita omia hommia katsoa. Ehkä pientä jotain soundiviilailua ja ehkä myös... Kyllä mä ajattelin, että ehkä voisi tänään vähän jotain tämmösiä niinku biittihommiakin miettiä. Voisi olla hauskaa tehdä pitkästä aikaa. Nyt tuntuu, että useampana päivänä tehnyt noita omia hommia, niin voisi ehkä jopa harkita, pitäisikö noita niin alkaa tässä vähän siinä sivussa katsoa kanssa noita niin Ketterä tulevia idiksiä mahdollisesti. Ja jotenkin sieltä soundimaailmasta enemmän tämän päivän sessariin. Katsotaan vähän, mitä keksii. Mulla on muutama kyssäri äijälle, mikä tuolla puolella ruutuu kiinnostaa yleensä. Mitkä on sun plugarit, mitä sä käytät? Toi on klassikko kysymys. Mutta se, että harva haudini paljastaa. Mä paljastan suoraan, että mun toi niinku plugari-geimi on silleen aika vaatimaton. Mä oon ehkä ollut silleen aina niinku enemmän tykännyt tehdä raudalla ja niinku sillä käyttää noita niinku rautasyntikoita ja jotenkin aika silleen niinku... Mä sanon suoraan, että mä oon käyttänyt ihan sikan vaan niinku Abletonin kaikkia näitä omia ja ollut silleen yleensä niihin tosi tyytyväinen. Mutta se myös johtuu siitä, että mä oon vähän semmoinen teknisesti ehkä semmoinen vähän vanha-aikainen. Tai semmoinen, että mä en ehkä niinku, musta tuntuu, että aina meinaa pysyä messissä, koska mulla ei jotenkin ehkä kiinnosta niin paljon. Niinku semmoinen tietty plugari, kikkailu ja kaikki muu. Mutta sitten joskus, kun niitä onkin sitten silleen ottanut haltuun, niin on silleen, kun tajun tavallaan ihan 100%, mikä niinku jengiä niissä kiinnostaa ja mikä tavallaan mikä niissä on se niinku juju, mut sit mulla on ehkä vähän jotenkin semmonen niinku, en mä tiedä, onko jotenkin semmonen niinku semmoset aivot, että jotenkin ei meinaa saada otettua haltuun noit, ja mulla niinku meni pitkään esimerkiksi silleen, että oppi niinku, että okei, että kaikki jotkut softasyntikat oikeesti on käteviä ja niillä niinku saa omaa työtä silleen edistettyä aika äkkiä ja saa uusia idiksiä ja tolleen, niin nyt mä itseasiassa viime aikoin vaan niinku tutustunut aika paljon. Mulla oli vähän niin kuin epäilykset. Mulla on ollut tämmönen Arturian softasyynapaketti, missä on vaan silleen oikeastaan kaikki noit niin kuin aika klassikko syntikoit, mitkä on niin kuin siinä mielessä itselle niin kuin helppo, koska tavallaan niiden se niin kuin toimintaperiaate on silleen tosi tuttu. Et jos miettii vaikka tätä niin kuin Jupiter-mallinnasta, joka on silleen periaatteessa aika samanlainen kuin tuossa tuo Juno, mutta niin kuin tästä siitä vielä vähän niin kuin pidemmälle viety versio, niin tavallaan tämän, niin kuin tämä, että jos mä haluan tästä vaikka silleen, että sanotaan, mä haluaisin, että okei, mä haluaisin tätä soundia vähän muokkaa, niin pystyisi niin kuin suoraan hakemaan täältä, koska mä saan niin kuin käyttää tätä silleen. Ja niin kuin siinä mielessä, vaikka mä aina ollut vähän tämmöistä niin kuin hiirellä rämpyttelyä vastaan, niin mä oon tavallaan tajunnut, että joskus siinä on myös silleen puolensa. Ja oikeastaan niin mä oon ehkä enemmän käyttänyt noita niin plugareita silleen äänilähteen, että sitten tavallaan semmoset niin hienovaraisemmat kaikki niin kuin, ehkä miksaamiseen ja johonkin tietynlaiseen tuotantoon liittyvät plugarit, niin niissä mä oon kyllä aika silleen käsi tunnustanut. Niissä mä oon monesti myös sit tykännyt. Niihinkin löytyy sitten taas tyyppejä, keillä on niin tatsi siihen, ja sitten niitä on kiva tehdä biisejä sit niin semmoset jälki hinkkaamista ja niin kuin jälkituotantoa tyyppien kaakeilu, sit niin kuin vahva niin kuin intohimo siihen puoleen. Sit se on yleensä niin kuin jotenkin hyödyllistä. Itse yrittää tehdä niin kuin mahdollisimman pitkälle silleen valmiiksi niin kuin, ja sitten on just vaikka, että okei, tarvii vähän jotain miksausjeesiä vaikka tästä eteenpäin. Sit vähän kysellä, että kuka kerkee jeesaa, ketä kiinnostaisi lähteä niin kuin viimeistelemään projektiin. Sillä ei ollut jees. Sitten räppäreiltä kysytään freestylit loppuun. Mut
Mitä jos sä otat tuottajan roolissa, missä ilmeisesti yleensä muutenkin oot? Niin jos mä sanoisin, tuntuu pahalta sanoa, että jos sä ottaisit tosta ihan tyhjäksi, ihan blankoksi kaikki. Sä tiedät tämän meidän päivän fiilikset, mitä on ollut, missä me ollaan käyty sun muuta. Joo. Jos sä teet freestylena meille outro. Outro? Joo. Okei, katsotaan. Katsotaan mitä äijä saa aikaiseksi. Viivu. Olisiko tää joku hyvä viivu, että se on? Eihän ollut ihan liian synkis. Tulee mieleen vähän se... Joo, liian synkis. Tää on ollut hyvä pössi se inspiraatioita. Paljon ideoita, ei saa olla liian harmaa. Ja mikä mä oon sanomaan, tää äijä freestyle, niin sieltä tulee sitten. Just kun puhuttiin siitä, että ei pääse ihan moodiin saman tien, niin tää oli tällainen vittu tee nyt sitten. Eikö se keski hyvä? Siis sitä, mitä mä toivoisin välillä pystyisi tekemään vielä vähän enemmän, vaikka jotain niin kuin silleen, tavallaan äänisuunnittelu, vähän niin kuin jotain tilaustöitä, koska ne myös sit vapauttaa semmoisesta niin kuin tietystä tota, kun itse tavallaan se aine, että jotenkin kun on kaikki mahdollista, niin sit tuntuu, että mikään ei ole silleen mahdollista. Niin jotenkin se, että olisi joku silleen, että tein vähän tämän tyyli, niin jo jostain niin referenssin pohjalta, mutta näistä sitä ei ole varovainen, että ei ala tekemään jotenkin liian tota... liian sit semmoista matkimista, koska sekin on kans sit se niinku monen niinku tuotanto, varsinkin sille, ketkä tekee tosi paljon, ne on silleen, että okei, että tässä on silleen joku refe, tee vähän tän tyylistä, niin sit kun on niinku pro-tyyppejä, jotka osaa silleen niinku myös silleen toisin taas sen tosi hyvin, niin sit helposti tekee niinku liian samalla. Ite mä välillä mietin, että olisi jopa kiva osaa silleen ehkä vähän jopa niinku matkia enemmän, et sit välillä tuntuu, että se, että on joku juttu on vähän niin kuin oma perästä, niin johtuu vaan siitä, että ei oikeasti välttämättä aina osaa silleen niin kuin ns. Lähteä silleen kopioimaan. Mutta ehkä, joo, ei mennä liian synkkiin, koska mulla on jotenkin ollut tämmöinen synkkä paletti tässä viime aikoina enemmän, mutta voidaan valita myös. Sitten toinen vaihtoehto on niin kuin nämä tota, Strömsä biisit. Strömsä-biisi. Tietty semmonen Strömsä-soundimaailma. Tää vähän kuvastaa sitä meidän lounashetkeä tänään. Mm. Dudi. Kyllä. Ahas taimaalainen. 3 istumapaikkaa, 7 ihmistä sisällä ja 1 vauva. Se on kyllä kova. Legitimeistä. Vähän kuvastaa sitä äijän fiilistä. Vaimo oli lomalla ja joutui itse duunia. Jep. Kyllä. Tsemppii sinne. Jos kuulet tän, niin... Thank you.
sain just näitä sieltä lugarihommaa lisäten tää Arturien tää Pigments, mikä on niinku edustaa just semmoista, mitä mä oon niinku aina jotenkin vähän vierastanut, tämmönen supervisuaalinen kaikki niinku systeemit. Sitten mä olin vähän silleen, että vähän tämmönen Jonne-versio, mutta nyt mä olin ihan sikko fiilis. Jonne-blogari. Se myös ehkä johtuu silleen, että mä tuun ite tavallaan tuolta niinku tietyn niinku konemusa maailman silleen mindsetistä, missä jotenkin kaikki oli tavallaan hirveä semmoista jotenkin ehdotonta. Sitten mä jotenkin kiinnostaa vähän silleen, että kuinka paljon sitä pystyy silleen haastaa. Tavallaan käyttää kaikkea sitä kiellettyä. Saattaa olla sitä, että on vaikka joku niin kuin, taso just siis, niin kuin, taso nää soinnut, sit mä ajattelin, eka niin kuin, eka onkin vaikka sitä, että siellä on niin rummu täällä, että en mä sit halua lähteä tämmöset biittiä, vaan että mä haluan pitää mennä tämmösen autehomman suoraan tästä sit niin kuin, saattaa lähteä sitä kautta sit etenee. Ja sit voi ollakin myös se vaiheessa heitä nää niin kuin, helvettiin. Joku silleen... Joo, niin kuin ihan toisenlaisen jutun. Sitten voi olla, että nääkin voisi vaikka toista muuttaa. Vähän mikä sattuu olemaan fiilis silloin. Sehän tuossa on paras ja pahin. Sound design hommiin, niin soitelkaa. Tähän just kun on valitellut kesä burnout riskejä, niin ei muuta kuin vaan. Lisää proggista. Lisää proggista. Erilaisia. Aina, kyllä. Kuulostaa hyvältä. Hei. Hei. Päivä on paketissa. Kiitos äijälle. Kiitos. Oli hauskaa. Kiitselles. Toivottavasti teilläkin oli hauskaa. Täältä näyttää. Fedian day.